What are you doing here alone? Ees Feiler Erik. Kui? Right. Miks? Mitä? Miks? Nyt medikki saisi Tuolla tulla. liikkuu jotain autoa, mä menen katsomaan. Missä? Mun perässä on musta suvi. Sun perässä? Siellä on Ohi. valot päällä. Ja... Mä käyn oikein ostaa sen vitun rangefinderin. Tän itse asiassa tuolta tyypiltä sai vissiin. Täältä tulee punainen hatchback. Vai suvi, mä en itse asiassa ole ihan varma. Täällä Agioksissa on 2. Gang Hideout 1 kaptuloitetaan. Yksi vittu täällä Agioksissa on ja vitusti porukkaa. Tuolla on vissi Giarikin tuolla yhdellä. Tossa on joku äijä. Mä käyn nyt tsekkaamassa. Muistutan, että sä voit ostaa tosta gas stationilta. Hei, suoraan? hei, tässä oli yksi äijä. Gang Hideoutilla. Sinne, siis täällä on aika paljon porukkaa. Ai Joo, Hideoutilla. mut Juri, se on joku hobo ja tarauhava, niin se ei häiritse. Meitä Suicide Hatchback. Oot Siis varmasti. Agioksissa on ihan vitusti porukkaa. Joo, mä oon Kuka tulossa. capture? No just, sitä mä haluaisinkin tsekaa. Oot sä varmaan se hobo? No, Jos se capturettaa niin Niin. aika varmasti tullut. jos sillä on full gear, niin se ei vissi captureta Gang Hideouttia. Mitkä nää kaikki ajaa mun? Medikki on aika Mitä 5 tekee? klikin päässä kulma. Tää toi yksi tekee. Tonne menee aika monta suvi tonne Gang Punainen auto Hideoutilla. tulee takaisin sinne päin, pisti valot päälle, jos tulee Gang Hideoutilla. TD. TD. Se on sama joka Agioks oli. Jep, se on joku huutelee nyt chattiin. Please call a medic to Agiosus. Kai ne taisi olla kaikki hoboja, kenet sä näitä oikeuksessa. Siis mun mielestä mä näin yhden Gear-tyypin. Se saattaa lähteä sieltä. Se ainakin spawnasi se auto siihen. Tai en mä tiedä oliko sillä ase, mut sillä oli tiiäks mun mielestä Gearit. Joo. Ei- Useimmiten niillä on repussa. 600 metrin päästä tosi vaikea kyllä sanoa, että onko oikeesti mitään. Tuli toinen auto tonne Gang Hideouttiin. Mä menen sinne niin katso mitä siellä tapahtuu. Etsin ottaa vähän paremman paikan, että näkee. Ja tonne alas vähän. Kiitos kopteri, kun heitit 180. Mulla on joku musta suvi ilman valoi. Mikähän tää tekee? Onko sulla geari? Tuossa tänne vieressä äijä. TCP. Ai TCP. Sillä on ase. Se tähtää se on. Jep. Mua ammutaan. Mitä? Sillä on kunnon ase. Mi- Moha. what? What the fuck? Mua tähtää tää tyyppi ja täällä on ihan kunnon ase. Mistä tammut Erik? Ei mitään haju. What's up? Nothing special. Maybe birthday to my brother. Vai? Se tähtää mua aseelta tää tyyppi. Miks mut ääritämmitti äsken? Joo, se tänään. Ja se tyyppi, kenellä meillä on niin vittu. Peekaboo, I come for you. Tulis joku tänne tällä kunnon ase? Mulla on Erkiä täällä. Mä en halua... Kun Juhan on siellä niin taivaissa. Mua ammutaan. Jos et sä Mistä näe, just mä ammutaan? Tää mitä hajotaan ihan pimeä. Se on tuolta vuoden päältä kai. Jostain sieltä vuorelta. Mä näen sen äijän. Millä se tappoi sut Erik? Mikä ase? Rip. Kuoli. Mikä ase se on? Mä menen kattoo. Kattokaa paljon niitä on servulla. Onks mua paljon? TCP initiate mun ihan just. 3 niitä. Joo, TCP initiate mun ihan just. Joo, siis mut tapettiin ruukilla. Vittu vielä yksi. Mulla on 3 TCP tässä näin mun vieressä. Joo, ne on 2 kuolla. No. Kaikki initiate. Ai, molemmat kuoli vai? Hetken, mä luulen, että sä tapoit jonkun. Joo, mut Niitä on 3. Nää robbaa mut ihan just. Don't fuck with it. Mitä? Don't fuck with us, bitch. No well, I think. Kuka se nimi oli? Why did you... hell, joo. Tosta lähti... Dispute. Okei, joo, nää initiates mua. Mikä sen toisen nimi oli? Mut Joo. tapettiin ruukilla. Joo, mikä sen, Joo, eiku, mulla on Erik, mikä sen toisen nimi oli? Joo. Siis kuka mut tappoi? Ei, sen joka Joo, tappoi mitä mut. sulla on, joo. Koms. En tiedä, mut